Alusta on tänä vuonna ihan tehty perinteiselle pohjalle, eli ei ole lähdetty alustageometriaa laskeen uudestaan, vaan nyt on vaan panostettu erityisesti valmistettaviin komponentteihin, että on käytetty nyt ensimmäistä kertaa magnesiumvalua, josta on tehty tukivarren päät sekä olkavarsi. Tässä on autosta kokonaisena irrotettu olkavarsisetti, jossa nyt roikkuu kiinni tierodi ja on napa jo asennettuna ja jarrulevy ja jarruki. Käytetään SKF:n tommotteita niinku kulmakontakti kuulalaakereita, on erittäin kevyitä, kuuluu työstökaran laakereihin, niin kestää erittäin hyvin sivuttaisvoimia ja tosiaan on hyvin kevyt ja sitten näkyy, että on olkavarteen pistetty napa läpi ja sisällä on prässätyt laakerit molemmilla puolilla, jotka tuodaan puristamalla esijännitys keskelle päin laakereihin, että saadaan kestämään tää niinku itse setti, niinku rengas ja olkavarsi vaan yhteen suuntaan voimaa, että laakerit toimii sillä tavalla. Niin on siellä sitten esijännitys ja saadaan poistettua väljykset. ISR-jarrut meillä on tässä 4-sylinteriset edessä ja 2-sylinterinen takana. Ja ihan perus pusherrodit jousitus. Ei siinä sen kummallisempaa ole. Nyt on kaikki tukivarret saatu liimattua ja paljonhan näille ei painoa ole, että tässä on käytetty hiilikuitua ja magnesiumia. Nämä päät on sitten alumiinia, että materiaalit on niinku aika lailla kevyimpiä mitä voi olla, että tässä on tarkkuusvalona tehty ensin magnesiumpää tonne toi kolmio ja sinne laitettu koneistettu laakerisovite ja CNC:llä saadaan tarkat sorvilla tehtyä tänne holkit, niin kun on pinnanlaatu niin hyvä, niin tulee aina samanlaista, niin ollaan saatu nipistettyä pienimmätkin painot sitten näillä tosta jousittamattomasta kuormasta pois. Tehdään valurinki ja pyydetään kaikkien valujumalien läsnäoloa. Valulauta ja sitten siinä. Me ei muuten viety mitään lasista lahjaa. Niin. Eihän me satana olla saatu, jos pistää viikolla. Niin, mutta ei. Käytetäänkö sä lainkaan? Ratti tosiaan lähtee tästä ihan irti, että se aina otetaan irti niin kun kuskille nousee, niin on helpompi nousta autosta. Ei sitä aina tarvii irti ottaa, jos auto palaa, niin täältä pääsee kyllä pois ilman, että se ratin irrottaakin, se on jo todistettu.